Ja mä tavasin kyllä Speden ensimmäisen kerran Savolassa osakunnassa ihan tuolla 60-luvun alussa, mutta tapaaminen oli sitä, että mä kattelin vaan hämmentyneenä jätkää, jonka jalat tuntui olevan aivan irti. Se tanssi jossain siellä hyvännäköisen naisen kanssa. Ja sitten näin Pertin tekemässä ensimmäistä TV-showtaan, mä en muista mikä sen nimi oli, olisiko ollut Spede Show, 15-minuuttinen mainos TV:ssä, niin mä istuin kerran lämpiössä ja kattelin harjoituksia, mutta silloinkaan ei juteltu. Että oikeastaan me tiedettiin toisemme, mutta ei ollut kertaakaan tavattu, kun Pertti jossain 60-luvun puolivälissä niin soitti mulle. Spete täällä, tuutko tekemään elokuvia? Virtasi Jukkakin tulee. Ja sitten me seuraavana aamuna tavattiin. Siitä se lähti. Millibilleri oli ensimmäinen ja sitten me tehtiin vielä pari siihen samaan pötköön, Pähkähullu Suomi ja noin 7 veljestä, jotka oli sitten Jukan ohjauksia ja mä olin niissä tuotantopäällikkö, mutta me kirjoitettiin ne kyllä hyvin tarkkaan. Uuna alkutarinahan on se, että Pertti kirjoitti semmoisia lyhyitä sketsejä TV-sarjaansa, missä Maretta Raita ja Vesku näytteli avioparia. Ihan alkuun sillä kaverilla ei ollut nimeäkään muistaakseni ollenkaan. Ja ensimmäinen elokuva syntyi sillä lailla, että Pertti ja Vesku oli kahdestaan Lapissa. Ja kehittivät sen käsikirjoituksen. Mä en tiedä, miten pitkälti Vesku oli siinä mukana. Pertti sen kirjoitti, mutta ilmeisesti ideoita aika pitkälle. Ja sen jälkeen mua vasta pyydettiin ohjaajaksi, kun käsikirjoitus oli valmis. Ja no, ehkä ensi illassa oli jo vähän semmoinen tunne, että tähän taitaa upotakin aika hyvin, mutta ei mistä, kuka ei meillä ollut semmoista ajatusta, että siitä tulisi kovin, että niitä tehtäisiin edes lisääkään. Siinä oli muita suunnitelmia jo heti tulossa, että mehän ei välittömästi tehty kakkosuunoa ollenkaan. Sitten vähän myöhemmin, muutaman vuoden kuluttua, niin alkoi näyttää siltä, että tämähän onkin pakko tätä jatkaa. Siinä oli selkeä työjako. Pertti oli käsikirjoittaja ja Pertin käsikirjoitusta noudatettiin muiden kohdalta, paitsi Veskun kohdalta, niin aivan pilkkutarkasti. Se oli hirveän tarkka siitä, että hänen dialogiansa, joka oli hyvin kirjoitettua, ettei sitä muuteltu. Ja mä taas vastasin ohjauksesta. Mä oon kans vähän hankala luonne, että mun kanssa on hirveän vaikea tehdä yhteistyötä. Mä en tykkää, että kukaan puuttuu siihen. Et se oli ihan hyväksyttyä, että mä vastasin sitten ohjauksesta ja Pasanen makso. Tämä työjako oli tälleen ja näytteli Härski Hartikaista. Ja niitä menikin aika kauan. Koko se mustavalkoinen kausi meni tällä lailla. Ja sitten me siirryttiin joskus 70-luvulla Väreihin. Ja siinä oli monta vaihetta. Välillä riitaannuttiin ja erottiin kokonaan. Taas jatkettiin yhdessä. Ja sitten joskus 80-luvun paikkeilla niin mä asetin ehdoksi, jotta mä jatkasin, niin sitä, että mä saan kirjoittaa myöskin sen. No se ensimmäinen oli Helsingissä tietysti, kun se oli aika studiokeskeinen ja tapahtui suurimmaksi osaksi lavasteissa Uuno olohuoneessa. Ja sitten jatkossa löytyi maapaikka tuosta. Sekään ei ollut kaukana, se oli Kalviikissa. Mä ihan tahallani rakensin Uunon asumista Helsingissäkin, niin se ei tapahtunut niin kuin ihan oikeassa Helsingissä, vaan mä yhdistin eri puolilta kaupunkia ja loin niin kuin semmoisen kuvan, että se voi olla, vaikka se asunto oli Oksasen kadulla esimerkiksi tai jossakin tietyssä pisteessä, niin se ympäristö luotiin jossain muualla, ettei olisi oltu ihan yksi yhteen Helsingissä. Mutta se, että lähdettiin pois, johtui siitä, että Uunon ympyrät alkoi kasvaa. Alkuahan Uuno vaikutti vain siinä sohvalla ja jääkaapin varjossa ja korkeintaan kiusasi naapureita appiukkoa, mutta sitten tuli tämmöistä enemmän yhteiskunnallista teemaa mukaan, joka automaattisesti aiheutti sen, että sitten siirryttiin vähän suurempiin ympyröihin. Niin se, että Uuno sitten matkusti Espanjaan saakka, niin johtui ihan pelkästään äänittäjä Pekka Lampelasta, joka me joku kevät kuvattiin semmoinen, kun talvi taittuu kevääksi, niin semmoista elokuvaa kuin Kliffaa hei Kauniaisissa. Ja Lampelan Pekka sanoi yhtenä aamuna mulle, että Ere, hei, aina sun kuvauksessa saa palella. Ja mä sanoin, että seuraavassa et palele.
Sitten menin kotiin ja illalla rupesin miettimään ja keksin, että hitto, tehdäänkin Uuno Espanjassa leffa. Ja soitin heti siitä Pasaselle ja Pertti innostui asiasta. Sitten me saatiin myytyä se mainos TV:llekin, joka oli siihen aikaan meidän tämmöinen rahallinen tuottaja. Ja sitten enää tarvitsi vaan keksiä sitä käsikirjoitus Espanjaa. Ja se oli hieno retki kaiken kaikkiaan. Ja sen jälkeen, muistaakseni, voi olla, että mulla on, mä en ihan muista oikein, mutta mä luulen, että sen jälkeen tuli Uuno muuttaa maalle. Eli siellä Espanjassa syntyi ajatus siitä, että kun Uunon taustoja oli kyllä viitattu siellä täällä, se jossakin näytettiin, miten se tuli postipakettina tai matkatavarana Helsinkiin ja joku pieni kohtaus opettajien luona, kun Uuno lähtee kotikylästä, mutta muuten ei ollut tarkkaa tietoa sen nuoruudesta, niin mä päätin, että mä kirjoitan Uunolle historiaan ja sitten läksin etsimään järjestäjän kanssa maapaikkaa ja se löytyi sitten läheltä Mikkeliä tai Heinolan Mikkelin väliltä. Ja sitten kun mä taas seuraavan kerran palasin, mä olin välillä pois, kun mä palasin Uunojen pariin, niin silloin mä halusin sitten siihen tämmöistä vahvaa yhteiskunnallista puolta ja sitten siirryttiin politiikkaan ja Helsingin herrojen ja jopa presidenttiyteen saakka. Ikään kuin ympyrät alkoi laajeta ja laajeta koko ajan. Kyllä se oli seurausta siitä, että tekijät tykkäsivät, että Uunolla on vähän enemmänkin merkitystä kuin pelkästään se individualisti, nälkäinen, työtä vieroksuva individualisti, joka makailee sohvalla. Pertti käsikirjoittajana alkoi viedä Uunoa enemmän vielä anarkistiseen suuntaan ja vähän ilkeämmäksi. Siitä tuli aika ilkeä, joka viehätti tietysti osaa katsojista aivan suunnattomasti, niin tykkäsi siitä, että ollaan oikealla jäljellä. Mutta muahan se kamalasti kiusasi. Ja vähän sen mukana myöskin Vesku tietämättä ehkä, niin sen rupesi räjäyttämään sen Uunon ulkonäköä enemmän ja enemmän. Et se, ja sitten kun tultiin väreihin, niin se alkoi väreissä näyttääkin paljon pahemmalta. Mustavalkoisena se oli jotenkin vielä toiminut. Ja siinä vaiheessa mä aloin kritisoida sitä ja narisin oikeastaan joka kerta, kun tehtiin. Mutta ei siihen varsinaista muutosta saatu, kunnes sitten taas, kun mulle siirtyi käsikirjoitusvaihe, eli Uuno Armeijan leivissä oli ensimmäinen, jonka mä kirjoitin, niin silloin mä vaan kirjoitin sen lepsummaksi ja se oli ehkä virhe. Näin jälkikäteen, niin minusta Pertti oli varmaan ihan oikeassa, että se olisi pitänyt säilyttää semmoisena terävämpänä ja yllättävämpänä ja kovempana. Mä tein siitä vähän lepsun ja Vesku sitten suostui tähän. Jopa sen ulkonäköäkin siistettiin, se tuli pikkasen asiallisemmaksi. Ne positiiviset puolet on nopeammin lueteltu ehkä. Niin se oli se, mikä sitten ärsytti niin, että pani vielä jatkamaan. Hitto vie, tässä näytetään. Mun iskulause on ollut aina, että kyllä vielä nauratte kriitikatkin. Mutta enemmän siitä oli ehkä sitten kuitenkin harmia. Sen koki sillä lailla kamala epäoikeudenmukaisena. Mulla oli ja on vieläkin semmoinen tunne, että kriitikot ei ollut ihan rehellisiä. Mä en sano, että ne valehtelisi, mutta asenne oli jo se, että kun se oli spedetuotantoa tai se oli mun ohjausta tai yleensä niin kuin tämän alueen kavereiden duuneja, niin siihen suhtauduttiin jo toisella. Ne lähtökohdat oli ihan erilaiset. Ja se totta kai vaikuttaa, jos tulee sillä mielellä katsomaan elokuvaa, että ei tämä nyt mitään ole. Niin kuin Sakari Toiviainen jossain vaiheessa kirjoitti, että en ole vielä edes nähnyt tätä viimeistä Ere Kokkosen ohjausta, mutta huono sen täytyy olla. Niin ei siltä pohjalta voi ihan tulla semmoista kunnollista kritiikkiä. Mutta en mä ole sen kuitenkaan antanut, eikä missään tapauksessa ei Perttiä haitanut ikinä. Niin en mäkään antanut sen pahemmin häiritä. Kriitikkoja pitää hyväksyä ja pitää hyväksyä, että niitä arvostellaan, mutta ei siitä saa ottaa liikaa paineita. No ensimmäinen tietysti. Se, vaikka mä sitä silloin tiennyt. Mutta no kyllä se oli tavallaan, siihen liittyy nimittäin, meillä oli sitä ennen ollut just Pertin kanssa täydellinen välirikko. Ja mä olin jo päättänyt, että mä en enää eläisseni tee sen kanssa mitään töitä. Ja sitten kun tuli pyytelemään
Uuno-ohjaukseen, niin ensinnäkin se, että Vesku näytteli siinä päärooli, joka on ollut mun ihanteeni kautta aikojen. Ja sitten toisaalta, että se oli TV-tekniikalla, että mä pääsin monikamerasysteemillä tekemään. Niin. Ja kyllä mä sitten tykkäsin sitä Uuno-maailmastakin niin paljon. Että se on jäänyt sillä lailla, se ensimmäinen Uuno, mä osasin sen vuosikaupalla, mä olisin voinut kertoa kuvakuvalta, että joka kohtauksen läpi, että mikä kuva tulee minkin jälkeen. Ja sitten oli aika lailla semmosia, kyllä mä ne muistan totta kai, vaikka mä en ole ensi illan jälkeen tätä nähnyt, niin kuitenkin semmosia Uunoja, joita tuli vaan tehtyä sen takia, että menestys oli hyvä ja se oli kiva se maailma. Ja sitten tietysti tärkein tavallaan on ensimmäinen oma mun kirjoittama tämä Uuno-armeijan leivissä, niin ehkä se on niistä kaikkein rakkain. Yleensä mä olen ihan pienestä pitää olla sitä mieltä, että ei kannata tehdä semmoisia töitä, jotka on ikäviä. Ja vaikka tässä nyt tavallaan harrastus ja työ menee kovasti päällekkäin, niin lähtökohta oli se, että pitää olla pirun hauskaa. Uunot aina alkoi sillä lailla, että me keväällä ihan tiettyyn aikaan kokoonnuttiin ja pidettiin lukuharjoitus, jossa se naurettiin pois, koska jos lähtee ihan suoraan tekemään, niin sitten joutuu ottaa hirveästi ottoja, kun näyttelijät tippuu ja nauraa. Että me pidettiin oikein kunnon lukuharjoitukset ja naurettiin niin paljon, kun, että se oli käsitelty se homma. Ja sitten kuvausvaihe on hirmu tiukka. Mulla on aina ollut 21 kuvauspäivää on se, missä homman pitää syntyä. Nyt mä oon kyllä vanhemmiten tinkinyt siitä aika paljonkin. Mutta niihin aikoihin 21 oli vakio kuvauspäivä, jolloin se merkitsi sitä, että se etukäteen suunnittelu piti tehdä hirmu tarkasti ja sitten piti olla kamalan tiukka tavallaan, että siitä ei luistettu. Mutta vastapainoksi silleen, niin sitten koitettiin tehdä niin, että on hirvittävän hauskaa. Että meillä oli kaikenlaisia oheistapahtumia joka kuvauksessa, aivan naurettavia kilpailuja, jotka kesti koko kuvausajan ja sitten Karon kanssa jaettiin palkintoja. Ja muutenkin niin kaikki muu oli löysää otetta. Ainoastaan se, kun kamera kävi, niin silloin ei tingitty yhtään. Sitten mä yleensä annoin kunniamainintoja erilaisista asioista. Oli myöskin tämmöisiä yhdenoton sarja. Pentti Siimes oli loistava yhdenoton sarja, jossa voitti ne melkein aina. Aina kun joku kuva meni yhdellä otolla, niin sai ruksin siitä. Ja sitten jos missasi muutaman kerran, niin sitten voi menettää, tuli miinusmerkki. Totta kai Veskuhan on hauska monella tapaa, vaikka se on, Vesa-Matti Loiri on semmoinen näyttelijä, joka osaa paneutua tähän ja nyt hetkeen, niin ettei ole mitään muuta. Ja se on yksi sen, varmaan sen salaisuuksia, että se pystyy keskittymään niin täydellisesti. Mutta heti kun se juttu on ohi, niin sitten löytyy taas hauska nokkela Vesa-Matti Loiri. Ja toinen, joka sai paljon iloa aikaan, oli Hämäläisen Tapsa, joka näytteli lähes kaikissa Uunoissa appiukkoa. Tapsalla on tuhansia tarinoita ja se pystyy ottamaan ihan sanasta. Kun joku sanoo, että kärpänen, niin Tapsa sanoi, niin kärpästä tuli mieleen ja sitten lähtee joku hirmu hauska juttu. Ne oli mukavia. Sitä aina oikein odotti, että tulisi kuvausaika, että saisi taas 21 päivää viettää mukavaa elämää.